Joo, mä oon tosiaan Elisa Aaltola ja tutkimuksissani jonkun verran keskittynyt moraalipsykologiaan, mikä on filosofian ala ja se kartoittaa sitä, minkälaiset tekijät meidät saa toimimaan moraalisesti suhteessa toisiin, minkälaiset tunteet tai kognition tilat herättää meissä moraalia. Onko se rationaalisuus, mikä tekee meistä moraalisia toimijoita, vai onko se kenties empatia? Tai onko se joku muu tunne, viha, suuttumus, häpeä? Minkälaiset seikat vaikuttaa siihen, miten me kohdellaan muita ihmisiä, muita eläimiä ja ympäristöä? Ja tässä mä nyt tuun keskittymään tosiaan erityisesti empatiaan ja kohtaamisen etiikkaan, eli siihen, miten me muita ihmisiä kohtaamme, mikä se on se peruslähtökohta muiden ihmisten moraaliselle jäsentämiselle. Toivottavasti kaikki kuulee tämän mikrofonin hyvin. No tähän ihan alkuun täytyy todeta se, että sentimentalismilla on hyvin pitkä historia. Usein sentimentalismi määritetään aika negatiivisella tavalla nykykulttuurissa. Kun sentimentalismista puhutaan, me oletetaan, että se on jonkinlaista hömpötystä. Sentimentalismi terminä on haukkumasana. Jos me syytetään jotakin sentimentaaliseksi, niin tämä ei ole mikään kohteliaisuus. Mutta historiassa asiat on olleet toisin. Sentimentalismi on itse asiassa yksi filosofian, moraalipsykologian alahaara, jolla oli paljon tunnettuja edustajia erityisesti 1700-luvulla. Ja tuolloin väitettiin, että tunteet on itse asiassa hyvin tärkeä tekijä siinä, miten me moraalia muodostetaan. Humanitarismin aikakausi, joka keskittyi tuonne 1700-1800-luvuille, ja joka ensimmäistä kertaa alkoi keskittymään aikaisemmin marginalisoitujen ja syrjittyjen ihmisryhmien kohteluun ja moraaliseen asemaan, painotti tunteiden merkitystä hyvin voimakkaasti. Tuolla alettiin puhumaan pienten lasten, naisten, syrjäytyneiden, alempien luokkien, köyhälistön, vankien, mielisairaiden ja myös vammaisten sekä toista ihonväriä edustavien ihmisten moraalisesta arvosta tunteiden näkökulmasta. Ja täällä on erityisesti sympatia ja empatia, välittäminen asetettiin keskeiseen rooliin. Ja väitteenä jopa oli, että ihminen ei ole kunnon ihminen laisinkaan, jollei hän kykene empatiaan. Eli puhtaan rationaalinen ihminen on kadottanut jotain ihmisyydestään. Ja tämä on aika tärkeä historiallinen seikka huomioida, koska tästä juontuu se, minkä takia nykypäivänä puhutaan aiemmin marginalisoitujen ihmisryhmien arvosta. Juuret löytyy tuolta humanitaristisesta liikkeestä. Ja sen tavasta painottaa nimenomaan myötätuntoa, välittämistä, empatiaa. Ja sen voimallisesta väitteestä, jonka mukaan todellakin ihminen on jollain tapaa vaillinainen, jollei hän kykene empatiaan. Ja tätä ei tuon aikaan pidetty hömpötyksenä. Toki jotkut siihen suhtautui kriittisesti, mutta tämä oli aika semmoista mainstream-ajattelua. Aika yleistä ja paljon huomiota saanutta. Ja todellakin johti siihen, minkä takia vaikkapa lasten oikeuksista tai vammaisten oikeuksista puhutaan tänä päivänä. Eli tunteet on näytelleet merkittävää roolia. No tälle lisäpontta antaa nykytutkimus. Sosiaalipsykologia, psykiatria, neurotutkimus, psykologia yleisemmin on kartoittanut tunteiden roolia ihmisen moraalisessa toimijuudessa. Tässä on Jonathan Haidt mainittuna. Hän on ehkä maailman tunnetuin sosiaalipsykologi. Ja nimenomaan hän on jäsentänyt hyvin pitkällisesti sitä, miten ihminen moraalisia valintoja tekee. Ja näissä tutkimuksissa ollaan havaittu se, että 90% meidän moraalisista päätöksistä on tunteisiin perustuvia. Me halutaan ajatella olevamme kovin rationaalisia. Me halutaan uskoa, että meidän moraaliset arvot, normit, se miten me kohdellaan muita, on järjellisiä, neutraaleja, täysin rationaalisia. Mutta tämä ei pidä paikkaansa. Hyvin tämmöisissä perinpohjaisissa kartoitustutkimuksissa ollaan havaittu, että todellakin 90% ihmisen arvotuksista, arvostelmista, on tunnepohjaisia. Meillä on välittömiä tunnereaktioita muita kohtaan, ja nämä johtaa
meidän erilaisiin arvoihin koskien vaikkapa homoseksuaaleja tai feminismiä tai vammaisia. Eli tunteet on hyvin merkittävässä roolissa. Niiden ohella tietysti kulttuuriset stereotypiat vaikuttaa paljon. Eli tuosta 90% osa on sellaista välitöntä arvottamista, joka juontaa juurensa kulttuurin erilaisista ennakkoluuloista tai merkityksistä tai rakenteista. Mutta tunteet usein nivoutuu myös osaksi niitä. Kun me omaksutaan tiettyjä stereotypioita kulttuurista koskien vaikkapa vammaisia, niin samalla nivoutuu tunteet osaksi. Me muodostetaan erilaisia tunteita johtuen niistä stereotypioista. Ja rationaalisuutta sovelletaan itse asiassa vain konfliktitilanteissa, silloin kun me joudutaan oikeuttamaan omia ajatuksiamme muille. Ja nykyään puhutaankin affektiivisesta käänteestä, joka viittaa tunteiden uudenlaiseen painottamiseen. Eri tieteen saroilla on havaittu, että tunteet todellakin on hyvin merkittävä osa ihmisyyttä ja ihmisen päätöksentekoa, ei ainoastaan moraalin alueella, vaan laajemmin. Me jatkuvasti määritetään todellisuutta tunteiden kautta. Mutta moraalin saralla puhutaan erityisesti empatian merkityksestä. Onko empatia moraalisesti merkityksellistä? No tässä täytyy tehdä erottelu empatian ja sympatian välillä ihan alkuun. Empatian tuntemista toisten kanssa ja sympatian tuntemista toista kohtaan. Eli vaikkapa säälin tunne on sympatiaa. Toinen herättää meissä erilaisia tunteita, myötätuntoa, sääliä. Empatia taas on toisten tunne- ja kokemustilojen kanssa myötäelämistä, eli me mennään niiden tunnetilojen mukaan, eikä välttämättä tunneta yhtään mitään niitä tunnetiloja kohtaan, me vaan jaetaan ne. Eli me saatetaan jakaa toisen iloa tai kärsimystä ilman säälin tunnetta vaikkapa. No tässä on David Hume mainittuna, joka oli 1700-luvun yksi suuri klassikko filosofi, ja hän väitti, että mikään muu inhimillinen piirre ei ole yhtä merkittävä sekä itsessään että seurauksiltaan kuin taipumuksemme tuntea sympatiaa muita kohtaan ja tavoittaa kommunikaation kautta heidän taipumuksensa sekä tunteensa. Olivat nämä sitten kuinka erilaisia hyvänsä omiimme verrattuna. Ja tästä täytyy todeta, että se, miten tämä Hume käytti sympatiatermiä, on itse asiassa se, miten me käytetään empatiatermiä tänä päivänä. Eli hän tässä puhuu empatiasta. Väittää sen olevan kaikkein merkittävin piirre ihmisessä. Avain moraaliin. Mutta empatia on kuitenkin hyvin moniselitteinen käsite. Ja mä tässä nyt tuun esittelemään 4 erilaista empatian muotoa, joiden kohdalla täytyy olla tarkka, koska ne johtaa hyvin erilaisiin moraalisiin seurauksiin. No ensimmäisenä tässä on affektiivinen empatia, joka on se empatian muoto, mitä tämä David Hume muun muassa painotti. Ja siitä puhutaan nykyään paljon. Neurotutkimus on erityisen innostunut affektiivisesta empatiasta. No mitä tämä affektiivinen empatia tarkoittaa? Hume kuvasi sitä siten, että me muodostetaan aistivaikutelmia muiden ihmisten käyttäytymisestä. Ja aistivaikutelmat tarkoittaa siis jonkinlaisia tämmöisiä koettuja tiloja. Kun toinen vaikkapa kärsii, me itse kärsitään hetken hänen kanssaan. Tämän jälkeen me muodostetaan idea siitä aistivaikutelmasta. Meille tulee kärsimys ideana mieleen. Me yhtäkkiä ymmärretään, mistä tässä on kysymys. Eli jos toinen yksilö on vaikkapa itkenyt ja me aletaan liikuttumaan siitä, me ei välttämättä heti tiedetä, mistä on kysymys, mutta sitten tämä idea päljähtää meidän päähämme. Idea kärsimyksestä tai surusta. Ja tämän jälkeen se idea jälleen menee meidän ruumiiseemme. Eli me koetaan se idea. Ja vasta tällöin me puhutaan affektiivisesta empatiasta. Eli affektiivinen empatia on enemmän kuin tunnetarttuvuutta. Tunnetarttuvuus viittaa siihen, että me todellakin nauretaan, kun muut nauraa, me itketään, kun muut itkee. Jos mä nyt kolauttaisin polveni pahasti, suurin osa teistä koskisi omaan polveensa. Se on tunnetarttuvuutta. Se on hyvin ruumiillinen tila. Mutta affektiivinen empatia on enemmän kuin tämä. Siihen liittyy
todellakin idea siitä, mistä on kysymys, minkä takia tämä kaikki tapahtuu. Ymmärrys toisen tunnetilasta. Ja kaikkein yksinkertaisimmillaan puhutaankin resonaatiosta. Affektiivinen empatia on resonaatiota muiden tunnetilojen kanssa. Me resonoidaan kärsimyksen tai ilon tai surun kanssa, pelkotilojen kanssa, mitä erilaisimpien kokemusten kanssa. Ja tämä resonaatio on ikään kuin kaikua, tai sitä kun kaislat liikkuu veden mukana. Me siis liikehditään omassa mielenmaailmassamme muiden yksilöiden mielenmaailmojen kanssa. Me jaetaan ne. Ja tästä on puhuttu todellakin hyvin paljon neurotutkimuksessa, missä on löydetty peilineuroneita. Meillä on aivoissa tähän affektiiviseen empatiaan erikoistuneita soluja. Ja nämä peilineuronit saa meidät välittömästi resonoimaan muiden yksilöiden kanssa. Jos näin ei käy, niin silloin on jotain pahasti vialla ja mä tuun siihen seikkaan kohta. Mä hyppään tämän ohi. Seuraava on kognitiivinen empatia, joka on aika vastakkainen tila tälle affektiiviselle empatialle. Siihen liittyy muiden tunnetilojen neutraali, etääntynyt päättely tai havaitseminen. Eli siihen ei liity mitään resonaation kokemusta, vaan me etäisesti pystytään usein hyvin välittömällä tavalla havaitsemaan muissa tunnetiloja. Ihminen voi vaikkapa havaita surun toisessa, mutta tehdä sen täysin etäisesti, täysin neutraalisti. Tunnetilojen jakaminen ei siis ole mitenkään väistämätöntä. Ja tämä kognitiivinen empatia on ehkä kaikkein yleisin empatian muoto. Me tehdään sitä aivan alati. Tekin nyt jatkuvasti välittömällä tavalla aistitte jotain mun ruumiin kielestä. Muodostatte jonkinlaisia häilyviä käsityksiä siitä, onko mä hermostunut tai iloinen tai mitä tahansa. Ja se on kognitiivista empatiaa. Te ette välttämättä tunne yhtikäs mitään sitä kohtaan, te ette resonoi sen tilan kanssa. Mä palaan näihin vielä uudestaan, kun puhutaan moraalista. Projektiivinen empatia sitten taas on se, mistä ehkä eniten puhutaan arkikielessä. Sitä esille toi muun muassa Adam Smith, joka on liberalistisen ajattelun kantahahmo. Eli meidän nykyisen poliittisen järjestelmän varsinainen aloittaja. Adam Smith lanseerasi muun muassa vapaan kaupan ja liberalistisen markkinajärjestelmän. Mutta mikä on mielenkiintoista on se, että hän ajatteli, että vapaa kauppa tai kapitalistinen markkinajärjestelmä ei toimi ilman empatiaa. Ja hän kirjoitti kokonaisen teoksen empatian merkityksestä. Hän väitti, että me voidaan elää ilman sääntöjä taloudellisissa järjestelmissä tai yhteiskunnallisissa järjestelmissä vain jos me ollaan empaattisia. Eli tämä oli se hänen väitteensä, joka usein sivuutetaan. No, tämä projektiivinen empatia, mitä Smith esille toi, on oman minän projisointia toisen tilanteeseen. Eli tämä on sitä, mitä lapsille opetetaan. Mieti, miltä sinusta tuntuisi, jos noin tapahtuisi sinulle. Me laitetaan oma itsemme toisen yksilön saappaisiin. Ja tässä käytetään mielikuvitusta ja simulaatiota apuna. Me simuloidaan itsemme toisen yksilön kontekstiin, tilanteeseen. Ja tässä on Smithiltä sitaatti. Mielikuvituksen avulla me omaksumme hänen asemansa, kuvittelemme itsemme kestämässä kaikki samat koettelemukset. Me ikään kuin astumme hänen ruumiiseensa ja muutumme jossakin määrin samaksi henkilöksi hänen kanssaan. Tätä on siis projektiivinen empatia. Anteeksi, mä menen hurjaa vauhtia. Ja siinä siis huomioidaan toisen tilanne. Se, minkälaisessa kontekstissa hän on ja toimii ja elää. Ja tämän jälkeen käytetään mielikuvitusta jäsentämään sitä, miltä meistä itsessämme siinä samassa tilanteessa tuntuisi. Miten me koettaisiin se tilanne. Vaikkapa vammaisten tilanteeseen sovellettuna me siis koetetaan miettiä, miltä tuntuisi olla pyörätuolissa tai miltä tuntuisi olla sokea. Minkälaisia mahdollisuuksia ja rajoituksia se tilanne avaisi. Me projisoidaan oma minämme toisen asemaan. Ja tämä projektiivinen empatia on hyvin tärkeä, koska se vahvistaa affektiivista empatiaa. Ja sen takia
tutkimuksessa suositellaan, että sitä opetettaisiin myös lapsille. Ja erityisesti sellaisille lapsille, joilla on jonkinlaisia niin sanottuja käyttäytymishäiriöitä liittyen muiden kohteluun. Projektiivinen empatia tuntuu tehoavan hyvin suoralla tavalla tämmöiseen muiden aseman sivuuttavaan kohteluun. Ja sitten viimeisenä ruumiillinen empatia. Tässä on taas yksi filosofi mainittuna, hän on Max Scheler, tunnettu saksalaisfilosofi, joka edusti niin sanottua fenomenologista koulukuntaa. Tämä fenomenologia, mä en siihen sen enempää mene, mutta sanon ihan lyhyesti, että fenomenologia painottaa ruumiillisuuden merkitystä, sitä miten me jäsennetään maailma ja muut ihmiset, eläimet, ympäristö, meidän ruumiin kautta. Ei minkään ylhäällä leijuvan mielen kautta, joka ikään kuin täysin rationaalisesti pystyisi hahmottamaan todellisuutta, vaan juuri tällaiseen ruumiiseen sidottuna yksilönä, jolla on juuri tällaiset aistit, joka on hyvin rajallinen mahdollisuuksiltaan. Ja Schellerin mukaan empatia on ruumiin kommunikaatiota. Se muodostaa ikään kuin ekspressiivisen yhteyden mielen kanssa tämä ruumis. Ja sitä kautta ruumis jatkuvasti kertoo muille, mitä meidän tunnetilat, meidän mielenliikkeet, jopa meidän ajatukset, ne rationaaliset ajatukset on. Ja empatia koostuu siitä, että me välittömästi luetaan toisten ruumiin kieltä ja tämän lisäksi vielä, että me reagoidaan siihen jotenkin itse ruumiimme kautta. Eli kun te keskustelette jonkun kanssa, te alatte hyvin nopeasti liikehtimään heidän mukanaan jollain tapaa. Jos toinen näyttää epävarmalta, te ehkä katsotte muualle tai koetatte katsoa häntä kannustavasti. Jos toinen punastuu, te itse menette epävarmaksi ja käden liikkeet. Kaikki tämmöinen on hyvin spontaania, välitöntä, ruumiillista kommunikaatiota. Ja tätä siis olisi ruumiillinen empatia. Toisen kokemusten ruumiillista jäsentämistä ja siihen vastaamista omalla elekielellä, omalla toiminnalla. Ja tässä kohtaa puhutaan myös intersubjektiivisuudesta. Se viittaa siihen, että kaksi yksilöä yhtäkkiä muodostaa ikään kuin oman todellisuutensa. Te voitte miettiä, mitä tämä tarkoittaa käytännössä, vaikka sitä kautta, että teillä on erilaisia intersubjektiivisia tiloja eri ihmisten kanssa. Hyvän ystävän kanssa te käyttäydytte ja toimitte elekielessä aivan eri tavalla kuin vaikkapa työnantajan edessä. Tai täysin vieraan ihmisen edessä. Nämä on kaikki erilaisia intersubjektiivisia maailmoja. No, tähän ruumiilliseen empatiaan liittyy se, että se tulee hyvin lähelle affektiivista empatiaa, sitä toisen kanssa resonaatiota, mutta siinä on se hyvä piirre, että se mahdollistaa myös toisen tuntemattomuuden ja erilaisuuden kokemuksen. Affektiivinen empatia muodostaa meille sen käsityksen, että me tunnetaan toinen täysin. Siitä tulee sellainen tunne, että nyt minä todella ymmärrän, mitä tuo toinen yksilö on. Mutta mehän ei koskaan tunneta ketään täysin. Ja ruumiillisessa empatiassa me jatkuvasti nähdään ne rajat, mitä me ei voida ylittää. Me otetaan huomioon toisen erilaisuus ja tuntemattomuus. Se tulee jatkuvasti vastaan elekielessä. Ja tämä on tärkeä seikka, mä palaan siihen kohta. Eli projektiivinen ja kognitiivinen empatia on empatian muoto, jotka vie omaa mieltä kohti toista. Me asetetaan oma mieli toisen saappaisiin tai me havainnoidaan toisen mieltä suuntautumalla häntä kohtaan. Affektiivisessa empatiassa taas toinen yksilö astuu oman mielemme sisälle. Toinen tulee ikään kuin meihin. Ja projektiivisessa empatiassa ja ruumiillisessa empatiassa me jäädään siihen rajapinnalle kahden yksilön vuorovaikutustilaan. Eli tässä nyt vähän kertausta näistä neljästä empatian muodosta. Ja sitten mä jatkan hurjaa vauhtia siihen, mikä näistä on moraalissa merkityksellisin. Eli meillä on nämä neljä hyvin yleistä empatian muotoa, mutta mikä niistä määrittää meidän moraalia? Minkä niistä tulisi määrittää moraalia? No, mä mainitsen ensimmäisenä tämän kognitiivisen empatian, mihin siis liittyy se neutraalisuus, etäisyys. Mikä on se yleisin empatian muoto?
joka on etäistä muiden tunnetiloja rauhallisesti, neutraalisti havaitseva. No, kognitiivinen empatia on huono moraalin peruste sen takia, että se linkittyy jopa osaksi amoraalisuutta, mikä on termi, joka viittaa moraaliseen kyvyttömyyteen, moraalin ulkopuolella elämiseen. Ja tästä on esimerkkinä se, että psykopaateilla on äärimmäisen kehittynyt kognitiivinen empatia. He pystyvät havaitsemaan erityisesti erilaisia epävarmuuksiin ja pelkoihin liittyviä tunnetiloja muissa yksilöissä hyvin, hyvin nopeasti. Eli sekunnin murto-osassa psykopaatti todellakin näkee sinun lävitsesi, jos sinulla on epävarmuuksia. Ja juuri tämä mahdollistaa sen, että he voi hyväksikäyttää muita, manipuloida muita todella tehokkaasti. Psykopaatit on niitä karismaattisia, ihania ihmisiä, joita kaikki rakastaa, jotka on hyvin, hyvin manipulatiivisia. Yksi sadasta on psykopaatti, joten tännekin mahtuu 3. Psykopatia on siis yllättävän yleinen persoonallisuushäiriö, hyvin vakava persoonallisuushäiriö. Narsismin äärimuoto. Ja siihen liittyy, kaikki katsovat nyt ympärilleen, siihen liittyy siis kognitiivinen empatia, muiden etäinen havaitseminen. Eli jos kukaan koskaan katsoo teitä pistävästi tai purevasti, ja teille tulee se tunne, että tuo ihminen näkee minun lävitseni, varokaa vaan. Eli se on aika huono moraalin, mä palaan sen verran, että moraalin peruste sen takia, että psykopatia on se persoonallisuushäiriö, josta puuttuu moraalinen kyvykkyys. Psykopaatit ovat amoraalisia. He on oikeastaan syyn takeettomia, koska he ei pysty hahmottamaan, mitä moraali tarkoittaa. Ja sen takia he kohtelee muita hyvin välineellistävällä, instrumentaalisella, julmalla tavalla, hyvin manipulatiivisella tavalla. Joten jos kognitiivinen empatia on heissä niin kehittynyt, on aika ilmeistä, että se ei voi olla moraalisen toimijuuden perusta. No entäpä projektiivinen empatia? Se empatian muoto, missä me asettaudutaan toisen saappaisiin. No vaikka se on hirvittävän tärkeä osa moraalikasvatusta, niin siihenkin liittyy yllättävää kyllä ongelmia. Ja merkittävin ongelma on minäkeskeisyys. Me itse asiassa ei lähdetä toisen mukaan, vaan me mietitään, miltä minusta tuntuisi toisen tilanteessa. Tässä sivuutetaan se toisen erilaisuus, toisen spesifiys, se toisen ikään kuin erillisyys, tuntemattomuus, erilaisuus, yksilöllisyys. Me ei keskitytä siihen toiseen yksilöön lopulta laisinkaan, me mietitään vain omaa minäämme. Ja tämä on aika vaarallista. Vaikkapa sosiaalityössä sosiaalityöntekijä voi olla kyvytön ymmärtämään asiakastaan, jos hän projisoi, jos hän on keskiluokkainen ihminen vaikkapa, ja projisoi sen oman minänsä toisen asemaan ja miettii, että kyllä minä pystyisin siihen tai tuohon, minä hakisin koulutusta tai minä pystyisin kyllä pitämään itsestäni huolta tuossa asemassa, tuossa tilanteessa. Tai kun keskiluokkainen ihminen näkee vammaisen, hän saattaa kokea, että kyllä minä toimisin niin tai näin, jos minä olisin tuossa asemassa. Eli me kadotetaan se toinen. Me vaaditaan samalla siltä toiselta liikaa tai liian vähän. Jos me mietitään vain omaa minäämme toisen asemassa, me ei enää keskitytä siihen toiseen yksilöön ja nähdä hänen mielenmaailmaansa. Sitä, mitä on olla hän. Ja tämä on hyvin tärkeä vaara tässä projektiivisessa empatiassa. No, affektiivinen empatia on paljon lupaavampi. Ja tästä kertoo jo se, että se on psykopatian ja narsismin parissa hyvin alikehittynyt. Psykopatia ja narsismi on siis kaksi persoonallisuushäiriön luokkaa, joita pidetään amoraalisina, eli moraaliin kyvyttöminä. Ja molemmilta puuttuu lähes täysin tämä affektiivinen empatia. Ne on ehkä kaikkein tunnetuimpia siitä, nämä persoonallisuushäiriön luokat. Että heidän paristaan puuttuu kyky resonoida muiden kanssa. Ja tätä on pidetty osoituksena siitä, että affektiivinen empatia kenties on liittynyt moraalin taustalla, moraalin perusta.
Jos nimenomaan se puuttuu näiltä ihmisiltä, jotka ei moraalin kykene. Eikö se silloin tarkoita, että affektiivinen empatia tekee meistä moraalisia? Ja tälle affektiivisen empatian moraaliselle oleellisuudelle on lisäsyynä se, että se ruokkii sitä toissuuntautuneisuutta, mikä projektiivisesta empatiasta puuttuu. Me todella altistutaan toisen kokemuksille. Me ei mietitä, miltä minusta tuntuisi olla toinen, vaan me jaetaan se toisen mielenmaisema, toisen yksilön kokemukset. Todellakin myötä eletään heidän kanssaan, resonoidaan usein jopa hyvin voimallisesti. Ja tämmöisissä hetkissä egoismi ja minäsuuntautuneisuus katoaa hetkeksi. Se tapa, miten me usein lähestytään todellisuutta, joka on hyvin minäkeskeinen. Me mietitään, mitä minä haluan ja mitä minä teen ja mitä minä saan elämästä irti. Tämmöisen minäkeskeisyyden alasajo on seikka, minkä affektiivinen empatia mahdollistaa hyvin tehokkaasti. Hetken me kanssaeletään toisen yksilön kokemuksia. Ja sitä kautta herätään miettimään, mitä sille toiselle yksilölle voisi antaa, miten hänen elämäänsä voisi kannustaa, miten hänen elämänsä voisi tukea, miten olla olemassa häntä varten, olla läsnä toiselle. Eli siinä, missä kognitiivinen ja projektiivinen empatia etäännyttää meitä toisista, tekee meistä ikään kuin tämmöisiä minäkeskeisiä olentoja, jotka ei havaitse toisen kokemuksia perusteellisella tavalla. Affektiivinen empatia lähennyttää meitä toisia kohtaan. Se mahdollistaa toisen mielen lukemista. Ja tästä syystä affektiivista empatiaa on pidetty moraalisen toimijuuden kulmakivenä. Tämä on seikka, mitä olen omissa artikkeleissa paljon painottanut. Nojaten tähän psykiatriseen tutkimukseen. Ja ruumiillinen empatia tukee affektiivista empatiaa. Se on siis siinä ikään kuin osana auttamassa tätä lähentymisprosessia toiseudelle ja toiselle yksilölle avautumista. Ja tässä kohtaa taas täytyy huomata se, että ruumiillinen empatia on tärkeää, koska se nimenomaan auttaa näkemään erilaisuutta ja toiseutta. Se muistuttaa meitä siitä, että on paljon, mitä me ei voida nähdä toisessa. Paljon, mikä jää vain sen toisen yksilön omaisuudeksi. Ja tämän erilaisuuden kunnioittaminen, tavallaan intimiteetin kunnioittaminen, on hyvin tärkeää. Eli siinä, missä affektiivinen empatia tosiaankin vie meidät hyvin lähelle toista. Ja saa meidät ehkä tuntemaan, että me tunnetaan se toinen yksilö läpikotaisin, koska me jaetaan siinä yhdessä hetkessä niin paljon heidän kanssaan. Niin jos meillä on tämä ruumiillinen empatia mukana, me muistetaan, että tästä affektiivisesta kokemuksesta riippumatta on paljon, mitä me ei tiedetä. Ja paljon, mitä meidän täytyy kunnioittaa juuri sen takia, että me ei voida sitä jakaa. Eli vaikkapa erilaisten vammaisuuden muotojen kohdalla täytyy, kuten kaikkien ihmisten kohdalla, täytyy huomioida se, että me ei voida tietää täysin, miltä tuntuu olla toinen yksilö. Ja että juuri tämän täytyy herättää myös kunnioitusta, moraalista heräämistä. No tässä nämä 4 empatian muotoa. Mä vielä lopuksi mainitsen tämmöisen kohtaamisen etiikkaan liittyvän filosofin, joka oli Emmanuel Levinas, hyvin tunnettu ranskalaisfilosofi 1900-luvulta. Ja siinä missä moraalifilosofia länsimaisessa filosofisessa perinteessä on usein tuonut esille hyvinkin monimutkaisia, rationaalisia, loogisia teorioita, joiden perustalta sitten määritetään periaatteita ja arvoja ja normeja, ja joiden kautta moraalista tulee jotain äärimmäisen kimuranttia ja abstraktia. Siinä missä tämä on siis se perinne, Levinas väittää, että moraali on jotain äärimmäisen yksinkertaista. Se ei vaadi mitään teoreettista ymmärrystä tai hurjaa rationaalista pohdintaa, saatika filosofin tutkintoa, jotta sitä voisi tehdä ja toteuttaa. Vaan se on kohtaamisesta syntyvää välitöntä ymmärrystä.
Ja Levina erityisesti painotti sitä, että tämän kohtaamisen täytyy tapahtua kielen ennakkoluulujen ulkopuolella. Eli meidän täytyy kohdata toiset yksilöt ilman stereotypioita, leimoja, ennakkoluuloja, ennakko-oletuksia täysin tämän kulttuurin tuottaman koneiston ulkopuolella, sikäli kun se on mahdollista. Ja meidän täytyy täten kohdata se toinen yksilö ikään kuin alasti. Levina paljon puhuu tästä alastomuuskäsitteestä metaforisessa mielessä. Meidän täytyy nähdä toinen yksilö alastomuuden tilassa. Eli siis riisuttuna pois näistä ennakkoluuloista. Riisuttuna niistä vapaaksi. Ja tällöin me voidaan herätä pysäyttävään kohtaamiseen tai keskeyttävään kohtaamiseen, mikä viittaa tilaa, jonka puitteissa me yhtäkkiä herätään moraaliin. Tästä esimerkkinä on se, että kun me kuljetaan kadulla ja nähdään koditon ihminen, me voidaan joko jatkaa sitä minä-keskeistä, minä-suuntautunutta elämäämme ja keskittyä siihen, että mitä me halutaan tehdä sinä päivänä, mitä me itse haluamme siitä hetkestä ja sivuuttaa tämä koditon. Tai me voidaan riisua mielemme vapaaksi kaikista niistä ennakkoluuloista, mitä kodittomuuteen liittyy, ja hetken pysähtyä hänen eteensä, puhua hänelle. Ja tällainen kohtaaminen todellakin voi synnyttää välitöntä eettistä moraalista oivallusta, jolloin etiikka ei olisi sen kummempaa kuin todellakin toiselle avautumista. Toissuuntautuneeseen tilaan avautumista. Ja tämä pätee tietysti myös vammaisuuteen, johon liittyy hurja määrä stereotypioita ja ennakkoluuloja. Jotta vammaisuutta voi ymmärtää, vammaisia yksilöitä ymmärtää eettisestä näkökulmasta, täytyy siirtyä näiden kaikkien kielellisten, kulttuuristen, usein groteskien merkitysten ulkopuolelle. Mennä tämmöiseen alastomuuden tilaan, pysäyttävään, keskeyttävään kohtaamiseen. Ja juuri tässä affektiivinen ja ruumillinen empatia saattaa näytellä hyvin suurta roolia, koska eikö juuri ne mahdollista sitä toisille avautumista. Levina ei puhunut empatiasta, mutta näyttää siltä, että hänen näkökulmansa etiikka vaatii affektiivisen, ruumiillisen empatian olemassaoloa. Sitä, että me voidaan resonoida toisen yksilön kokemusten kanssa, jakaa niitä. Mennä välittömään intersubjektiiviseen tilaan, missä me kommunikoidaan omia mielenliikkeitämme sille toiselle. Avaudutaan todellakin kommunikaation mahdollisuudelle suhteessa toiseen. Ja tämmöisestä pysäyttävästä, keskeyttävästä kohtaamisesta siis etiikka voisi kummuta. Ja se on keskeyttävää sen takia, mä vielä tämän mainitsen, että se on ikään kuin stop-merkki meidän edessämme. Kun me ollaan niin hurjan egoistisia usein, tämä pysäyttää, tämä kohtaaminen, käskee meitä hetkeksi näkemään todellisuus toisin. Sellaisena, missä myös muilla ihmisillä, oli he sitten kuinka erilaisia tahansa, on aivan yhtä arvokas kokemusmaailma. No aivan yhtä arvokas minuus ja yksilöllisyys. Ja tämä vaatiikin meitä antamaan enemmän muille, sen sijaan, että me aina keskityttäisiin siihen omaan minäämme. Eli jos me mietitään kohtaamisen etiikkaa, niin vammaisen kohtaaminen vaatii, kuten kenen tahansa ihmisen kohtaaminen, vaatii empatiaa. Se on välttämätöntä, jotta moraali voisi herätä. Niin se vaatii tälle etäisyyden ja projektion välttämistä. Projektiivinen empatia voi olla hyödyllistä, mutta se on myös rajallista ja sen takia liiallista projektiota tulisi välttää. Kognitiivinen empatia on myös välttämätöntä, mutta silloin kun se on liiallista, silloin kun me keskitytään liikaa siihen neutraaliin havaitsemiseen, niin me kadotetaan jotain. Ja näiden sijaan pitäisi siis painottaa sitä resonaatiota, affektiivista empatiaa. Kykyä jakaa muiden kokemuksia ja samalla ruumiillista empatiaa, johon liittyy tosiaankin se toisen erilaisuuden tiedostaminen ja tunnistaminen. Empatian rajojen tunnistaminen.
Joten väitteenä on, että affektiivinen ruumiillinen empatia on tie etiikkaan. Tietysti ne vaatii tuekseen myös rationaalisuutta, järjellistä analyysiä. Meillä on paljon erilaisia empatian muotoja, jotka saattaa olla jopa vinoutuneita. Mutta ne on jonkinlainen perusta, jota ilman se rationaalisuus ei lähde oikeaan suuntaan. Täysin empatiakyvytön ihminen, joka käyttää rationaalisuutta, on se psykopaatti. Me tarvitaan se empatia sinne taustalle. Ja mitä enemmän meillä sitä on, ehkä sitä paremmin myös sitä rationaalista pohdintaa voi suunnata. Sitä hedelmällisemmäksi se muuttuu. Eli empatia siis. Se oli siinä. Kiitos. Kiitoksia. Tuolla lukee tuolla seinällä, että mielettömän kiinnostava luento empatiasta, voisin kuunnella loputtomiin. Me varmaan tämä kommentti jaetaan kyllä täällä, että niin kuin melkein hengittämättä kuunneltiin tätä. Ja mulla itsellä, kun sä niin kuin yritti tätä ymmärtää, ja mä menin väkisellä ajatuksissani suomalaiseen saunakulttuuriin. Lähestytäänkö me sitä siinä, että me niin kuin ymmärretään toisiamme, kun me ollaan riisuttuja tavallaan siinä sekä fyysisesti että psyykkisesti. Tällainen ajatus, ei tarvitse vastata siihen, mutta tuolla on nyt kysymys, onko moraalipsykologian näkökulmasta intuitio muuta kuin tunteet ja kulttuuriset stereotypiat? No intuitio siis viittaa välittömään tietämiseen. Ja itse asiassa kaikki meidän tieto, jos oikein filosofisiksi mennään, niin perustuu intuitioon. Meillä on välitön kokemus siitä, että vaikkapa tietyt rationaaliset, jopa matemaattiset seikat, siis puhtaan loogiset seikat, on oikeita. Että ne on valideja, että ne pätee. Ja tästä on paljon viime vuosina kirjoitettu filosofiassa intuition suunnattomasta roolista ihmisen inhimillisen tiedon taustalla. Ja koska intuitio on äärimmäisen moninaista, niin tietenkään empatia ja kulttuuriset stereotypiat ei ole ainoat seikat, mitkä siihen vaikuttaa. Vaan siihen vaikuttaa jo niin kuin semmoinen tunnettu rationalismia korostanut filosofi Immanuel Kant väitti, vaikuttaa jo se, että meillä on sisään rakennettu vaikkapa ajan tai tilan kokemuksellisuus ja käsitteellistäminen. Mutta tämä menee tosi filosofisille vesille. Nyt siis ytimekkäästi sanottuna, niin intuitio on ehkä arkitoiminnassa hyvin pitkälle empatiaan ja kulttuurisiin stereotypioihin liittyvää silloin, kun puhutaan moraalista. Mutta intuitio on myös paljon muuta. No niin, tuolla seinällä on monta kysymystä, mutta haluaako joku mikrofonin käteensä ja kysyä? Joo, tuolla tänne puolelle. Kiitos aivan loistavasta luennosta. Mä oon Helena Eskomaa ja mä en ole sosiaalipuolen ihmisiä, vaan mä oon niin kuin just eläkkeelle jäänyt MS-potilas ja kuuntelin tätä luentoa. Ja mä jäin miettimään, että kun alussa puhuttiin autetuksi tulemisesta tässä eilen, ja mä jäin silloin jo miettimään sitä, että mitä tarvitsee, jotta voi tulla autetuksi. Ja sitten kun sä puhuit näistä kohtaamisista, niin mulla tuli mieleen sana luottamus. Et mä mietin sitä, että jotta tämmöinen oikeanlainen kohtaaminen ja resonointi olisi mahdollista, niin mulla tuli semmoinen olo, että siinä tarvitsisi molempien olla luottaa toisen kokemukseen. Että niinku tavallaan se kuulluksi tuleminen sekä asiakkaana että työntekijänä ja se resonointi, just missä vaihdetaan sitten niitä ajatuksia ja tätä tunnetta ja ruumiillista kieltä. Tämä menee nyt jo tosi monimutkaiseksi. Mutta mä niin kuin mietin sitä, että käytännössä se on, onko se sitä, että asiakastapaamisessa
niin tullaan kohdatuksi, kun luotetaan ja on aika sille, ei ole niin kuin kiire mihinkään. Ja sitten palataan takaisin niin kuin arkeen tavallaan. Ja sitten joudutaan tekemään niitä, niin kuin mä voin kuvitella, että sosiaalityöntekijät tekee erilaisia päätöksiä. Niin mä niin kuin, sillä lailla oli aivan loistava luento, että mulla heräsi niin kuin just tämä, että mikä on luottamuksen merkitys tässä. Joo, se on hyvä tätä kysymys, koska siis tietysti se, että me suostutaan affektiiviseen empatiaan niin tämmöisenä aika kokonaisvaltaisena tilana, vaatii avoimuutta. Eli me jatkuvasti ollaan affektiivisen empatian toimijoita ja sen kohteita, paitsi ne psykopaatit. Mutta jotta tämä tila voisi syventyä ja mennä intensiivisemmälle tasolle, niin se vaatii yhä suurempia luottamuksen asteita. Me annetaan itsestämme muille enemmän, mitä paremmin me luotetaan siihen, että he ei väärinkäytä sitä tietoa, mitä me heille annetaan. Ja mitä paremmin me luotetaan siihen, että he pystyvät tuntemaan sitä empatiaa meitä kohtaan. Eli se on hyvin tämmöinen kvantitatiivinen, asteittainen jatkuma, tämä affektiivinen empatia, jossa avoimuus on usein nimenomaan luottamukseen todellakin sidottu. Eli tuo on hyvin tärkeä ja hyvä kysymys. Ja tämä luottamus liittyy myös siihen, että kun me koetaan affektiivista, koska mä tuossa aikaisemmin, nyt tuossa just puhuin siitä, että miten me annetaan muiden olla affektiivisesti empaattisia itseämme kohtaan, niin se taho, joka kokee sitä affektiivista empatiaa, niin hänen täytyy aina muistaa se, että vilpin mahdollisuus on olemassa. Ja kun puhutaan näistä persoonallisuusluokista ja psykiatriasta, niin on olemassa semmoinen kuin Williamsin syndrooma, joka on psykopatian täysi vastakohta. Eli siinä, missä psykopaatialta puuttuu affektiivinen empatia ja heillä on kovin kehittynyt kognitiivinen empatia, niin Williamsin syndrooman yksilöt on äärimmäisen heikkoja kognitiivisessa empatiassa ja hyvin kehittyneitä affektiivisessa empatiassa. Ja tämä tekee heistä äärimmäisen ihastuttavia ihmisiä. Jos koskaan haluatte nähdä yltiöpäisen empaattisia ihmisiä, niin käykää netissä katsomassa Williamsin syndroomaan liittyviä videoita. He on kaikkensa muille antavia. He antaisivat vaikka mitä, koko omaisuutensa, jotta he voisivat auttaa muita. He puhuu ventovieraille kadulla ja kysyy, miksi sä näytät noin surulliselta. He saattaa kapsahtaa jonkun kaulaan kadulla ja silittää päätä ja sanoa, että ei nyt asiat noin huonosti voi olla. Heillä on todella kehittynyt tämä affektiivinen empatia. Mutta he vaatii aina henkilökohtaisen avustajan ja tämmöisen huoltajan sen takia, että he on niin luottavaisia. Heiltä puuttuu ymmärrys siitä, että muut voi käyttää vilppiä. Että joku saattaa teeskennellä rahatonta tai onnetonta. Ja tästä syystä he todellakin saattaa antaa koko omaisuutensa pois. Ja on havaittu, että he ei selviä arjessa tästä syystä, koska on aina niitä psykopaattisia tapauksia, jotka löytää nämä Williamsin syndrooma-ihmiset ja ottaa heiltä kaiken pois, koska he ovat valmiita sen antamaan. Ja tässä tulee esille se, että meidän täytyy myös siis pystyä ymmärtämään vilpin mahdollisuus. Affektiivinen empatia voi olla joskus sinisilmästä, jos me ei käytetä sitä kognitiivista empatiaa siinä tukena. Jos me ei mietitä, että onko asiat todellakin nyt noin. Ja tässä nämä kaikki empatian muodot itse asiassa tukevat toisiaan. Ruumiillinen empatia erityisesti ehkä pystyy kertomaan siitä vilpistä meille. Meille tulee epämukava tunne, kun me nähdään toisen kehon kielestä, että se mitä hän sanoo ja se miten hän käyttäytyy on ehkä ristiriidassa keskenään. Me ei usein pystytä selittämään, minkä takia meille tulee se epämukava tunne, mutta se on yleensä projektiivisen empatiaan keskittyvä juttu. Ja tästä syystä, jotta me voidaan todellakin avautua kunnolla affektiivisen empatian tilaan, meillä täytyy olla joku luottamus. Meidän täytyy pystyä luottamaan siihen, että meitä kohtaan ei toimita vilpillisesti. Mutta tietenkään se ei tarkoita sitä, että meidän täytyisi aina olla skeptisiä ja olettaa, että kaikki muiden mielentilat ja tunnetilat on jotenkin huijausta. Mutta se pienen pieni mahdollisuus täytyy pitää siellä mielessä ja luottamusta kasvattaa. Ehkä just sen
avoimuuden kautta ja myös heittäytymisen kautta. Onko vielä mikrofoniin? Ei näy käsiä pystyssä, mutta tuolla on useampi kysymys, jos mä otan tuon ylimmän nytten. Onko jokin empatian muoto vallitseva sosiaalityössä? Miten affektiivinen empatia ja objektiivinen arviointi menevät yksiin? Mä en tiedä, mikä näistä on se vallitseva sosiaalityössä. Mä veikkaisin, että projektiivinen empatia on se, mitä ainakin koulutetaan käyttämään eniten, jos empatiasta puhutaan tässä koulutuksessa, koska se on se yleisin, mihin arkikielessäkin keskitytään. Ja niin kuin mä sanoin, niin siinä on ne omat vaaransa. Todellakin se, että me ei enää nähdä sitä toisen yksilön spesifiyttä ja erilaisuutta ja erityisyyttä. Ja keskitytään liikaa siihen, miltä minusta tuntuisi. Tästä syystä sitä affektiivista ja ruumiillista empatiaa pitäisi painottaa enemmän. No miten tämä affektiivinen empatia sitten menee yksin todellakin objektiivisen tiedon tai informaation kanssa, niin usein tämmöisessä moraalipsykologisessa harkinnassa affektiivinen empatia ja skeptismi laitetaan toisille vastakkaisiin kategorioihin. Skeptismi on se, mikä liittyy objektiiviseen tietoon. Eli skeptismin perinne on hyvin vahva länsimaisessa ajattelussa ja se vaatii, että meillä täytyy olla evidenssiä, objektiivisesti tuotettua evidenssiä, jotta me voidaan muodostaa tietoa. Ja sitä kutsutaan skeptismiksi sen takia, että me ei heittäydytä tiedon varaamme, vaan me ollaan skeptisiä, aina hieman kyynisiä sitä tietoa kohtaan. Vaaditaan yhä enemmän objektiivisuutta omalta ymmärrykseltämme. Ja usein ehkä liikaakin painotetaan sitä, että affektiivinen empatia olisi jotenkin ristiriidassa tämmöisen skeptismin ja tiedon ja objektiivisuuden kanssa. Eihän se niin välttämättä ole, vaan se objektiivinen tieto saattaa vain tukea affektiivisen empatian esille tuloa. Eli mitä enemmän meillä on jotakin evidenssiä toisen elämäntilanteesta, sitä paremmin me saatetaan myös sitä affektiivista empatiaa tuntea. Eli nämä ei ole mun mielestä toisiaan nähden ristiriitaisia seikkoja.